mitä? Nyt mua jännittää ihan sairaasti. Mulla on tällainen ihana lady Iina tässä vieressä. Ja mä oon tällaista hehkuva minä-kurssia aloittamassa tässä. Eli käytännössä olen ymmärtänyt, että mulle tehdään tästä vähän muuttumisleikkiä. Sellaista, joka tulee musta niinku tosi syvältä sisältä. Ja innolla oota, että mitä sieltä niinku tulee sitten. Sä justiin sanoit ennen tätä, että meidän sielut keskustelee. Että se ei tule mielellä, että mitä minä haluan, vaan sä luot mulle sellaisia tyylejä, mitä sä oikeasti niinku tavallaan saat musta nostettua esille. Mutta Iina, kerropas nyt, niin mitä sä tuut mulle tekemään ja puhkeaako musta joku kukkanen tuolta esiin vai mitä tapahtuu, että tämä on vähän niin kuin jännittää tosiaan itseäkin, että kun ei oikein tiedä, että mikä tässä... Se menee niin, että mä en valmistele mitään etukäteen mielessäni. Ja kaikki lähtee syntymään sieltä meidän keskusteluista käsin. Ja jotkut kurssit voi olla, että puoli tuntia keskustellaan etukäteen ja mä kysyn asioita. Ja avaudutaan toisillemme. Yleensä itketään ja nauretaan ja kaikki tunteet käydään läpi. Ja sieltä lähtee nousemaan, että yhtäkkiä mä saatan olla, että jaha, nyt istumaan tuohon penkkiin, että nyt lähtee tulemaan ja mä en vielä siinä kohtaa tiedä, mitä lähtee tulemaan. Että jostain mä aloitan ja se rakentuu siinä. Joo, mä näytän maskeerauksen ja meikkauksen keinoin ja stylauksen keinoin jotain tuolta sisältä. Aivan. Niin kuin konkreettiseksi. Niinpä, siis se kuulostaa niin mahtavalta, että kun kuitenkin niin kuin naisilla siinä tavallaan minäkuvassa ja kehokuvassa ja itsessä on sellaista tosi paljon sellaista vähättelyä ja kaikkea, niin sä varmaan niin pystyt eheyttämään sitten tosi paljon ja syvältä sitä naista sitten avulla. Se on hyvä esimerkki, että tosi monet naiset, kun mä pyydän tuomaan muutamia vaatteita ja muutamaa rekvisiittaa mukana, niin tosi monet on... Et tässä on tämä mekko, mitä mä en ole koskaan käyttänyt, niin se on just se, että sun sisin ei ole vielä valmis siihen. Mutta se on mun mielestä niin hyvä, että semmoinen oivallus itselläsi, että toi on just sitä, mihin sä haluat, mutta sun sisin ei ole vielä valmis siihen. Mutta sitten kurssin jälkeen mä toivon, että se on niinku, et tässä on se vaate, niin se on niinku hurjasti sitten. Ai että nyt oota, mitä täältä paljastuukaan, mutta te pääsette mukaan nyt seuraamaan, eli Heidi täällä kameran takana kuvailee sitten tätä settiä, mitä tässä tulee käymään. Että... Ihan no, mitkään niin rimsien pidennykset, että ei kyllä itse ottaisi. Niin nyt huomaa niin kuin sellaisia naisia, jotka on niin panostanut siihen ulkonäköiseen, niin jotenkin, että oi vitsi, kun on kiva, että on niin kuin laittanut ja... Miten, että hyvä, kun jaksaa niin kuin meikata ja panostaa se itse ja onpa kivat vaatteet ja näin. Se on tullut niin kuin itselle jotenkin takaisin sieltä suuresta vastustamisesta, joo, että ei mitään laiteta vaatteita ja pidetään sellaista matalaa profiiliaa niin kuin, ja ei meikkejä ja ei niin kuin mitään. Että mahdollisimman luonnollinen, että se on paras. Nyt se on tullut sieltä niin kuin pois sillä, että osaa niin kuin nähdä se ja niin kuin arvostaa niitä naisia, jotka niin kuin oikeasti meikkaa ja laittaa niin kuin itseänsä, niin kuin, että onpa hyvän näköisiä. Että, niin. Ja sitten vähän sillä, että no kyllä mäkin haluaisin niin kuin oikeasti, että on se niin kuin Pirtsanne vaan näköinen, eikö ole niin kuin mustat silmäalukset niin kuin tässä lapsiarjessa, kun katsoo aamulla peiliin ja on joskus ihan niin kuin valvonut, niin on niin kuin sillain niin kuin silmäpussit on näin, niin kyllä sitä katsoo, että no olisi nyt kivaa, niin kuin, että jos vähän olisi niin kuin pirteämmän näköinen. Niin kuin. Se pohja, mihin se tehdään, että säkin varmaan, kun varmaan tunnistat ihmisiä, niin että onko se niin kuin jotain oman itseluottamuksen puutteen peittämistä vai onko se sitä upeuden korostamista, että sen niin kun ehkä näkee sen eron siitä ihmisestä, että kumpaa se on. Joo. Et mun mielestä on tosi vain jopa ihan niin kuin siis kauneusleikkauksetkin, jos se tulee vaan sieltä semmoisesta puhtaudesta ja sellaisesta, ettei niin kuin siitä, että sä vihaat ittees ja sit vasta mä oon arvokas, kun mä teen nää kaikki botoksit ja kaikki jotain hiusten pidennykset. Koska se on niinku, että se on 2 päivää ja sit sä oot ihan yht pohjalla edelleen. Se on niinku niin totta kyllä, että niinhän se menee. Että tavallaan, että en tarvi, mutta voin. Just näin. Että se on niinku itselle tullut nyt tosi niinku, että miksen niinku, että kun mä oon nainen ja miksen korostais sitä omaa naiseuttani ja kauneuttani ja sitä, että joo, ja käyttää hienoja koruja tai mitä tahansa. Että... Niin, mutta mä jämähdin tuohon fitness-juttuun. Miltä se tuntui, koska siellä on
aika rajuukin meikkiä ja laitetaan ja on glitteriä. Sehän tuntui ihan, siis silloin kun mä niinku sinne menin sinne lavalle, siis niin mä olin sillä lailla, että mä niinku tosi en meikannut, en ikinä käyttänyt mitään korkkareita ja koruja enkä mitään. Mutta se oli varmaan joku salainen tiiäksä, unelma, että nyt sitten mulla on niinku oikeus olla, että kun mä niinku menen kilpailemaan sinne fitnesslavalle, niin mä saan laittaa niinku ja korostaa sitä naisellisuutta ja näyttää kehoni ja niinku päiväprinsessana. Et mä en ikinä ole haaveillut mistään niinku häistä tai sellaisista, että mä niinku aina niinku, sit se oli se enemmän se fitness, että mä saan olla sen yhden päivän, niinku, että kaikki niinku palvelee mua ja mulle laitetaan isot meikit ja näyttävät kampaukset ja kaikki näin, että se oli ehkä se oli sellainen niinku. Mikä juttu toi on, että se ei olekaan sit se, että et sä kuitenkin haluat sitä, mutta et sit niin. Miksei sitä sit niinku. Niin, sitä mä oon miettinyt, että silloin mä en varmaan itselleni antanut lupaa olla jotenkin sellainen niinku naisellinen, että silloin vaan reenas ja pieruverkkarit jalassa ja mennään ja kun tehdään tätä ja tosi maskuliininen ja siis tuun tosi maskuliinisesta maailmasta sinänsä, että on niinku keihäheittoa ja kaikkea tällaista, niin ei siellä niinku ole sijaa sellaiselle niinku kauhealle hempeydelle ja että puunataan ja tuunataan. Tässä suunnitellaan sitten seuraavaa lukkia ilmeisesti. Sieltä se tulee. Viimeinen onkin jo valmiina tuolla takataskussa. Joo. Tää vähän hakee vielä. Nää korvakurut on aivan ihanat. Joo. Mahtavat. Mä en tiedä, haeks mä nyt jotain, niinku, jotain sun hääpäivää takaisin tai sellaista raikkautta. Tai mä en tiedä, mitä tästä nyt niinku syntyy. Miltä tuntuu nyt sitten olla? Ihana, tää on niinku, tää on jotenkin tosi ihana. Tai siis tykkäsin kyllä kaikista. Mut tällaisella tyyllä voisin kuvitella, että menisin esimerkiksi jonkin juhliin. Olisi sellainen ihana olo. Tietysti tää mekko nyt ehkä vähän jäi, kun tää on todella pieni. Niin vähän sillä lailla, mutta voisin niinku kuvitella oman kokoiseni tällaisen mekon ja sitten korkarit. Ja omat korvikset sopii siihen tosi. Niin, tää on kyllä. Niin noi on sun omat. Joo. Eikö sovi aika? Joo, todellakin. Et ehkä no niin. Olisiko tää päivä pulkassa? Tää on nyt tässä. Kauhean hikikin tuli. Niin, aika on mennyt kuin siivillä. Yhtäkkiä melkein kolme tuntia on mennyt ja en ole niinku yhtä ajatellut, että katsonut kelloa, enkä kännykkää, enkä mitään. Että aivan ihanaa. Katsokaa, enkä ole kaunis. Tukkani on miettelevä. Eli tällaista nyt musta tuli. Ja siis, niinku, tätä on, niinku, tietysti tulee tosi nopeaa nyt tää, niinku, nää loppukommentit tähän, että miltä tuntuu. Mutta siis oli ainakin olit aivan ihana tyyppi. Sulla oli tosi niinku, helppo puhua ja kertoa asioita. Ja oli jotenkin tosi niinku, luontainen olo siinä. Ja tuli hyvä olo itsestä. Se on aika niinku, tärkeää. Ja mutta ehkä niinku saa jäsenneltyä sitten vasta niinku vähän myöhemmin nämä kaikki, mitä tässä niinku prosesseja kävi varmasti läpi. Ja se, että varmaan alitajunnasta, jos unissa saattaa purkautua sitten jotain. Mutta sellaisia muutamia juttuja, että niinku fiilisteli sitä yhtä huulipunan väriä tosiaan, että se oli niinku jostain teiniä, sitten tuli joku mieleen joku juttu, sitä rippikuvasta ja sellaisesta. Ja mikähän toinen nousi siinä sit pintaan sellainen. Siis mä jotenkin tää tukka nyt oli mulle sellainen, tässä oli jotain sellaista. Siis mulle laitettiin pidennyksiä, niin tää oli joku sellainen niin. Ehkä 5 senttiä. Niin. Se on sun oma tukka. Se on aika pitkälti sun oma tukka, mutta et se tarvii vaan nostaa sieltä, herättää eloon. Niinpä. Mutta oikein ihana jotenkin fiilis ja
en joutunut mitään tekemään sellaista, mitä ei olisi, ettei tullut sieltä, en halua, en halua. Ja. Tämä on tällaista läsnäoloa, harvoin ketään on sulle läsnä 3 tuntia ja huseeraa sun takiasi. Niinpä, justiin se just, että on niinku, saa niitä itsestänsä niitä jotain puolia niinku esiin ja justiin saa niinku olla niinku vähän sellainen kuningatar tästä, joka niinku ollaan, niin muut palvelee ja kyselee ja tällaista, että varmasti tapahtuu niinku voimaantumista, että kannattaa ehdottomasti ottaa Iinaa nyt yhteyttä tämän asian tiimoilta. Eiks vaan? Tulkaa. Niin. Ja sulla on tulossa muutoksiakin, että sä ehkä pääset kohta auton kanssa liikkuu vähän paremminkin, mutta sä otat tällä hetkellä Turussa vastaan. Ja... Turussa ja sitten vähän keikkaa teen tämän puitteissa. Mutta Turusta mä oon muuttamassa nyt sitten pois, että Laitilaan tulee mun toimipiste. Mutta jatkossa ehkä liikunkin enemmän. Että kauempaakin. Jos haluatte sitä omaa sisintänne auki, niin...